Tervetuloa kolmiulotteiseen kokemukseen. Mä oon Jimi. Mä oon Deko. Ja täällä Saimi. Tänään meillä olisi tarkoitus puhua vähän muutoksesta ja muutosta. Ja Dekolla taitaa olla meidän kysymykset siellä. Kyllä. Ensimmäinen kysymys kuulostaa tältä. Millaista oli mennä uuteen kouluun? Siis uuteen kouluun meneminenhän on aina tosi jännää. Tai siis mähän oon muuttanut koulua vain kerran. Et mä olin siis eskarin ja ala-asteen. Mä olin ykkös- ja kakkosluokan. Siis semmoisessa ihan tosi pienessä koulussa. Savitaipale on muutenkin pienkylä, mutta se kivikoulu, siinä oli niinku ehkä 2 luokkaa ja eskari. Ja sit mä vaihoin siitä, kun meillä valmistui semmoinen toinen isompi koulu, jossa oli niinku ykkösluokasta niinku lukioon asti. Niistä mä vähän niinku vaihoin sinne, mutta kaikki vaihtoi, niin siinä ei ollut mitään sellaista ihmeellistä. Ja sit mä olin niinku alakoulusta lähtien lukion läpi siellä. Ja sit mä tulin tänne, niin se oli aika jännittävää. Miten Simi? Saimme sanoa, että se oli jännittävää. Mun mielestä, mä otin aika innolla vaan sitä, että pääsee muuttamaan pois sieltä kotikylästä uuteen paikkaan ja pääsee kokemaan uusia asioita ja uusia ihmisiä. Että tää oli mulle vähän semmonen, mä en oikein osaa jännittää hirveästi asioita välttämättä. Niin mä tulin enemmänkin avoimin mielin tänne kuin mitään muuta. Tämä on kyllä kiva. Mulla taas oli vähän jännitti, koska isommasta kaupungista pienempää kaupunkia oli. Ja sitten se oli vähän niinku jännää. Kyllä mä niinku tulin avoilla mielellä kans, mut siis vähän jännitti, että oli kaikenlaista niinku ajatuksia päällä, että miten itse sopeudun siihen ja kaikkea tällaista. Niin, mut kuitenkin ei ollut mitään ennakkoluuloja, niin oli sille avoin, että nyt lähtee ja pääsee kuitenkin niinku uuteen kouluun, aloittaa puhdasta pöydästä, kaikki tällaista, plus uuteen kaupunkiin. Niin se oli kyllä vähän jännitystä, mutta onneksi siitä se selvisi. Kyllä. Siis tiesittekö te yhtään, että mihin te olette lähdössä? Oletteko te oikein käynyt täällä? Tiesittekö te tästä kaupungista yhtään mitään? Mä olin käynyt täällä ennen kerran, ennen kuin mä edes tiesin, että mä muutan tänne. Mä olin kaverin synttäreillä täällä käymässä ja silloin tuli jo biitsi ja höyry tutuksilla. Oi. Mähän siis, mun sukulaisia joskus asui täällä, mutta mä ehkä käytiin joskus silloin, kun mä olin pien, kun ne asui vielä täällä, mutta mulla ei ollut mitään muistikuvaa koko kaupungista. Et, niin kun mä kävin kerran edellisenä kesänä, ennen kuin opinnot alkoi, me ajettiin tästä siis ohi mun poikaystävän kanssa, niin sitten vähän silleen, okei, tässä on tää niinku keskusta, mutta se näytti ihan erilaiselta, koska silloin oli pimeätä, niin en mä niinku tiennyt tästä yhtään mitään. Minä? En oo Hei, mäkin kävin kyllä kerran, mutta en jäänyt pidempään, kun mä menin ajoin tästä vaan suoraan Tanhuvaaraa. Tanhuvaara oli enemmänkin tuttu kuin tässä, kun mä olin Tanhuvaarassa 2 päivää, muistaakseni oikein. Joo, mäkin olen Tanhuvaarassa käynyt. Mut en silleen Savonlinnan kaupunki, sitä kaupunkia ole ennen sitä ollut tuttu. Joo. Okay. Niin. Mistä tulit tänne? Eli tulit sä ammattista, lukiosta tai välivuodesta? Joo, no mä tuossa vähän jo vihjasinkin, että kävin Savitaipaleella sen lukion, niin tulin suoraan sieltä lukiosta, että sieltä valmistuin ja sitten sain koulupaikan kesällä täältä ja olin, että jipii. Joo, mä olin suoraan, kun mä valmistuin, niin mä olin siis ammattikoulussa, niin amiksessa, niin mä menin sieltä sitten armeijaan. Sitten armeijan jälkeen mä en muuta tehnytkään kuin töitä, niin aikalla tulin suoraan töistä tänne. Millä alalla sä kävit amiksen? No? Arvaako? Varmaan joku musiikkiin liittyvä. Ei ollut. Se on se niin yleinen kuin voi olla merkonomi. Joo, se jäi tyhjille se. Okei. Mä tulin välivuodesta, mutta ennen välivuotta mä kävin lukiossa. Ja sitten välivuodesta tein vähän töitä, vähän etsin mitä alaa haluan oppia. Vähän katoin silleen, että mikä on just se mun ala, niin mä vähän kokeilin erilaista töitä. Ja sitten päädyin tänne. Joo.
oliko ensimmäinen muutto niin kuin teidän elämässä tämä, kun muutitte Savonlinnaan? Oliko se teidän ensimmäinen muutto silleen omilleen? Mulla oli, että mun isähän siis asuu Puumalassa, niin mä olin muuttanut silleen aina muutamana kesänä. Itse asiassa 4 kesänä, aina silleen kesäksi sinne, kun mä oon aina töissä siellä. Niin silleen niinku oon asunut vähän aikaa pidempään niinku pois kotoa, tai kotoa sekin on niinku koti, mutta niinku toisesta kotoa. Ja silleen, mutta en oo siis niinku omillani ikinä asunut. Joo, mullakin oli vaihe, kun mä oon asunut vähän niin kuin muualla kiinni, mutta tää oli nyt eka kerta, kun muutin ihan kokonaan omilleni. Joo. Sama. Muutin omille ensimmäistä kertaa tänne. En silleen ennenkään. Asuin aina perheen luona. Mikä parasta tai vaikeinta siinä on? Vielä selkeynnys siihen kysymykseen, että mikä parasta tai vaikeinta on asua omilleen? No, siis parasta onhan se, että saa siis sen niinku oman tilan ja saa päättää ihan kaikesta, että niinku minkä tekee milloinkin ja että niinku mitä tekee ja silleen. Mutta sit mun mielestä siis on vaikeeta keksiä siis ruokia, mitä syö päivällä. Se on ihan hirveetä yrittää keksiä joka päivä, mitä syö. Joo, voin yhtyä kyllä tohon noin. Että kyllä se nimenomaan just toi oma rauha ja tää oma, että voi itse päättää kaikesta, se nyt on parasta siinä. Mut sitten taas toi ruoka, kyllä sitä kotiruokaa kaipailee pikkuhiljaa välillä, kun maistelee niitä omia ruokia. Niin sitä on vähän, kaipaa mamman murkinaa. Vaikeinta. No ainakin se parasta on varmaan siis se oma rauha ja tälleen, että saa opiskella silleen rauhassa. Mut sitten vaikeinta on mun mielestä se aikanvieto. Musta tuntuu, mä luulen, tästä me puhuttiinkin jo. Musta tuntuu, mä oon niinku mun koneella varmaan. Mä ajattelen, mä oon ollut mun koneella 2 tuntia. Mut sit kun mä katson, mä oon silleen, että joo, puolet päivää on mennyt. Joo. Mut ruoankaan mulle on vaikeeta. Siis, ei oikeesti. Mä oon vähän kateellinen. Mä vaan siis siitä, mikä tekee helppo, on vaan, että jos tietää, että on nälkä, niin sä vaan teet jonkun tietynlaisen ruokaa. Siis se kuitenkin menee sen kurkusta alas tonne mahaan. No joo. No sillä oikeesti ei ole väliä, kun sä oot nälkä, kaikki maistuu hyvältä. Ja, no se on kyllä totta. Hei, mulle tuli mieleen toinen asia, mikä oli vaikeeta. Siis, koska mä oon asunut aina omakotitalossa, niin meillähän siis oli aina vara-avain. No niin. Ja muutaman kerranhan on siis käynyt niin, että on käynyt kotikotona, tullut takaisin. Sitten siis kerran bussimatkalla. Mä tajusin puolessa välissä matkaa, että ei. Että mä oon unohtanut ne avaimet. Että ne ei ole mukana. Mä voin niinku tehdä mitään, että ne avaimet ois mun mukana. Niin siis sillä kerralla mun oli pakko ottaa ovenavaus sinne. Ja onneksi se on mahdollista, koska mä en olisi muuten päässyt sinne ja en tiedä, missä olisin nukkunut yöni. Mutta joo. Ja siis mullahan on myös kämppis, että sekään ei siis ollut silloin siellä kotona. Joo. Ja on siis myös muutaman kerran jättänyt avaimet kämppään, kun on lähtenyt ulos. Mutta sitten mä oon käynyt Savutin toimistolla. Mulla on siellä onneksi vara-avain. Ja sitten käynyt sieltä hakemassa avaimet, että hei, saanko lainata omia avaimiani, että jätin toiset kämppään. Siinä on syynsäkin, miksi mä aina kuljetan tämmöistä ketjua mukaan. Joo. Mä oon oppinut kantapää kautta, että mä en ole hävittämässä mun avaimia. Joo. Mielenkiintoinen. No siis mulla ei ole kämpistä. Että se on niinku tänä vuonna oon vaan viettänyt yksin. Että ei ole mikään kämpistä. Eikä mun sille oo mitään, niin yleensä missä niinku mä pistän mun avaimet tonne, että yksi avaimet on koko ajan niinku mun takin taskussa. Et mä en koskaan sitä ota Hei, pois. toi on hyvä. Jos sä tiedät, että sä lähdet aina se yhdellä takilla, niin kannattaa pistää sinne, niin ei tarvi koskaan sille huolehtia siitä. Kun mullahan siis yleensä mun avaimet on mun repussa, koska mä kuljetan reppua ihan kaikkialle, mihin mä menen.
niin ne on yleensä siellä. Mutta sitten ne välillä jää johonkin lattialle tai johonkin. Niin. Niin, miksi ne poistuu sieltä repusta jonnekin lattialle? Koska jos mä en laita niitä heti sinne reppuun, kun mä tuun takaisin, vaikka esimerkiksi jos mä käyn kaupassa, mulla on tapana heittää ne vaikka pöydälle vähäksi aikaa, niin sitten ne välillä jää siihen. Mutta nyt mä oon oppinut siihen, että mä laitan ne aina sinne reppuun ja mä aina ennen kuin mä suljen oven, mä katon, että ne avaimet on siellä repussa. Sekin toimi. Miten, onko Jiimille kämpistä? Ei ole enää. Mähän silloin kun mä muutin tänne alun perin, niin muutettiin mitenkään samaan aikaan, muutettiin samaa kämppää, kun tuli semmoinen hyvä tarjous siihen aikaan, että saatiin semmoinen kolmio ja todella halpa meille sillä maksaa puokkiin se, niin se oli semmoinen helppo alku siinä. Edullinen alku. Juu. No, lempiasiaa kotona. Sellaista niinku, se voi olla tekemistä, se voi olla mitä vaan. No, mun lempiasia on siis pyykinpesukone. Mitä? Siis, anteeksi, mitä? Te ette tiedäkään, kuin monella ei ole omaa pyykinpesukonetta, kuin moni joutuu käydä siis pesutuvassa pesemässä vaatteet. Mä en ikinä pystyisi siihen. Ja mä ajattelin, että sä meinaat, että sulla on se pyykinpesukone. Katsot sä, kun sä pääset laittaa sen napin päälle, laitat tuolin siihen eteen, sulla on popparit kourassa, syöt ja kattelet sitä, kun se pyörii siinä. No mä oon 2 tuntia, siksi mulla on jokin tylsää, kun mä katson sitä pyykinpesukonetta. Niin joo, se on hypnotisoiva, kun se pyörii siinä. Joo, ja sitten siis mulla on kämpässä tosi hyvä sijainti. Se on siinä ihan keskustassa. Ja mä tykkään siis, siinä on se toinen puoli on niinku bussiasemalle päin ja toinen on hautausmaalle päin. Niin meillä on se hautausmaalle päin oleva niinku puoli. Niin siis se on tosi nätti esimerkiksi siis pyhäinpäivänä, kun siellä on tosi paljon kynttilöitä. Se näyttää tosi hienolta. Niin just. Sitten siinä pyörii kanssa paljon lintuja ja koiria ulkoiluttajia, niin sitten mun kämppiksen kanssa talkataan kaikki, ketkä menee siitä ohi. Se on meidän harrastus kanssa. Tunsitko sä sun kämppistä etukäteen? Joo, siis me oltiin lukiossa tutustuttu. Me tultiin samaan lukioon ja sitten siellä oltiin samassa porukassa ne koko 3 hyvin myrskyisaa vuotta. Noniin. Meillä oli siellä vähän draamaa, mutta ei mennä nyt siihen. Siinä kävi hyvä onni. Joo, kyllä. Meidän porukka siis hajosi lukiossa ja... Tyypillistä. Joo, kyllä. Eikö kaikki teini-ikäisten homma? Joo, luultiin olevan me niin aikuisia lukiossa, mutta ei todellisuudessa lukiolaiset ole mitään aikuisia vielä. Musta tuntuu, me ei olla vieläkään aikuisia. Ei niin. Todellakaan. Ei, mä oon vielä ihan siis... 23-vuotias, musta tuntuu edelleen, että mä oon 16. Joo. Eikö se ole perus? Niin, 20 ja musta tuntuu välillä, että mä oon 8. Muusikot on ikinuoria. 21. Siksi ne kuoleekin niin nuorena. On mulla 4 vuotta jäljellä. Käytä se hyvin. Kauheeta. Tuo ei ollut mikään avun pyyntö tai mikään, se oli vaan pimeä vitsi. Joo, kyllä. Selkeä. Mut mitkä on teidän lempiasiat kotona? Onko Teko sanoo eka? Tää on kiva. Lempiasia kotona. Varmaan siivoo ja no ei silleen siivoo, mutta esim. Tänä aamulla mä heräsin 8 ilman herätyskellä. Mä olin sieltä, mitä mä teen. Mä en halunnut viettää koneen ääressä enkä puhelimen ääressä. Niin mä päädyin siis siivoamaan. Ja mulla meni niinku tunti siihen siivoamiseen. Ja mä olin valmis. Ja toinen niinku asia, mitä mä rakastan eniten tehdä, on makaa pahan sänkyllä. Ja just tommonen pyörittää peukaloita, kattoo. Mitähän tässä nyt tekisi? Tää on kyllä hauskaa tää. Toinen kattelee kattoa ja toinen pesukonetta. Niin. Ja, Kelläkin huvisa. no ja sit kun makaa vaan sängyssä, niin pääsee oikeesti. Samalla mä niinku välillä teen koneen ääressä koulutehtäviä. Suurimman osa ajasta mä katon Netflixiä aina. Niin just. Joo. Joo, mulla ei ole ihan noin eksoottisia asioita kuin teillä, mitä te tykkäätte tehdä kotona. Että mä tykkään istua koneen ääressä vaan ja pelaa tai katsoa jotain, jos mä oon siinä. Niin ei mitään sen kummempaa. Joo. Hei, mulla tuli nyt mieleen. Varsinkin kun tiedättekö, kun tulee näitä alennuksia. Jotain herkkualennuksia. Vähän aikaa oli tää Ben & Jerry-alennus. Joo. 10 kappaleella. Joo. Mistä tää juttu nyt tulee? Se tulee siitä, koska kysyitte, mikä on niinku lempiasiaa tehdä kotona.
niin oli, mitä mä tein? Siis mä otin Ben Jerry käteen ja mä istuin siinä tuolilla. Ja sit mä vaan olin sille, mä vaan mietin, sit mä katsoin kelloa. Sille, että mitä mä haluan tehdä. Mä päädyin jäätelöpurkki kädessä tuolilla 3 tuntia. Mitä mä teen? Siis eka mulla oli se Ben & Jerry ja se lusikka tälleen 2 eri kädellä. Mä olin sitten mitä mä teen tällä? Sitten mä jostain syystä. Siis tää on ihan random. Ja tää niinku käy välillä. No? Siis tää käy aika useinkin. Se söi sen. Mitä? No ei. No siis, mitä? No kyllä syödään sitä, mutta sitten mä aloin katsoa niinku elokuvaa. Sitten kun mä avoin Netflixiä, mä en tiedä mitä elokuvaa kattoo enää. Mä syöt sen aikana, kun sä etit mitä kattoo. Joo. Sitten kun mä olin puolessa välissä, mä löysin hyvän elokuvan. Sitten kun mä aloin katsoa se elokuva, mä olin elokuvan 15 minuuttia katoin, se Ben & Jerry oli tyhjä. Ennen kuin sä huomaat, että se on vaan... Joo. Otat sitä vikaa lusikkaa sieltä, katsot, se tuntuu semmonen kova pohja, katsot, kyllä täällä jotain pitäisi olla. Tää löytyy. Disneyn intro tulee ruutuun ja jäätelöpurkki on tyhjä. Musta muutenkin tuntuu, että se pohja tulee sen nopeammin kuin se pitäisi tulla. Joo. Se tulee. Joo. Ja sit mä olin mä en edes kattonut mun elokuvaa loppuun, mä olin silleen, tää on uskomatonta. Jos olet hakenut 30, niin haet vaan seuraavan kohdan. Niinpä. Se eka oli lämmittely. Nee. Mut onneksi ei tarvinnut, kun sit mä vaan aloin päättää tähän ruokaa ja sit mä vaan söin siinä. Mut sit toi oli niin sellaista asiaa, mitä välillä käy mulla. Ja tykkää, että sä syöt jätskin loppuun ja sun seuraavas päätös on, mä tein nyt ruokaa. Yksi asia on syöty, niin tehdään lisää syötävää. Kyllä! Se oli pakko, se oli sellainen niinku... Mistä voi syödä tylsyyteenkin? Joo, siis toi on ihan totta. Musta tuntuu, että mä akan koko ajan jääkaapin. Onks täällä jotain, koska mulla on tylsää. Niin ei sinne ilmesty mitään. Ei niin. Ei. Kotikotona sinne saattaisi ilmestyäkin. Joo. Niin, jonkun toisen... Kun meitä on nyt, siis kotikotokunnan nyt sä sanoitkin tota. Niin. Kun mullahan on niinku sisaruksia. Ja siis iskä saattaa tuoda jotain mut päivän aikana. Mut sitten sisarukset saattaa ostaa jotain. Mä menen siis vaikka huomioon, mä oon menossa Helsinkiin. Sitten iltapäivällä, kun mehän avataan se paasto, niin mä saatan mennä vaan randomiin siihen jääkaappiin katsoa, mitä sieltä löytyy. Ne ei ole edes niinku mun ostamia, niin mä tiedän, että mä voin syödä niitä. Sitten kun mä en tiedä, kuka sen osti, niin mä huudan varmaan 2 tuntia, että kuka osti tämän. Jos joku ei vastaa, niin mä syön. Ja sitten 2 tunnin päästä tulee sellainen kunnon raivo. Kuka? Ei mun. Se on hyvä aika vaan kattoo ikkunasta ulos sillä aikaa, vähän raapii tosta otsaa. Tai vaikka mennä itse siitä ikkunasta ulos. Niin. Ei, mä yleensä lähden juokseen, otan iskältä rahaa ja lähden kappaan. Käyt ostaa sen sama asian sinne jääkaappiin takaisin, eihän kuin mitään ei olisi tapahtunut ikinä. Kyllä. Eikö sä nähnyt? Se on täällä, edelleen. Sun piti siirtää tää maito pois tästä edestä, tässä se on. Siis, tiedättekö, meidän kotikotona jääkaappi, äiti on maailman paras piilottaa sinne asioita. Se on silleen vaikka, että joo, se perunamuussi on siinä vihreässä rasiassa. Eikö jääkaappi pitäisi olla pieni? Siis meillä on 2 jääkaappia. Aa. Ja sitten se on silleen, että se on vaikka siinä pienemmässä jääkaapissa. Sitä ei löydy. Siitä äiti menee sinne jääkaapille. Joo, se on ollut koko ajan. No, mutta toi on tuo universaali juttu. Sä kysyt äitiltä, hei missä tää on tää? Sitten se on siinä. No, menet kattoo. No ei se kyllä oo, sit se tulee se ilmestyy siihen. Mut aina suututtaa, kun se löytää kaiken ja mä en. Ja kun se tulee sinne itse vähän silleen niinku savua tulee korvista. Kyllä se on siellä ja sit se on, kato tossa se on. Mä katsoin siitä 5 minuuttia, sit se ei ollut siinä. Siis niillä on varmasti joku salainen tasku, mistä vaan ne oikeesti ottaa ne ja sitten ne vaan laittaa se siihen. On taikureita, jonkinnäköisiä taikureita niin nämä äidit on, kun ne löytää. On. Siis toi ei vaan ole pelkkä jääkaapissakin, mutta yleisen asiaa. Niin on. Peruna on tuolla. Joo. Siis, niinku hedelmät ja kaikki tällaiset niinku vihannekset. Äiti sanoi, perunat löytyy tuolta. Mä olin silleen, mä en löydä yhtäkään perunaa täältä. En. Tähänkin päivään asti, jos mä menen käymään kotona, niin sanotaan vaikka, että mä etin mun kuulokkeita. Mä missä on mun kuulokkeet? Onko sä nähnyt niitä? Joo, se on siellä pöydällä.
Mä oon puoli tuntia etsinyt niitä siitä huoneesta ja sitten mä menen takaisin sinne huoneeseen. Yhtäkkiä ne on siinä pöydällä. Ei ne ollut siinä pöydällä. Ne ei ollut siinä. Mä voin luvata, ne ei ollut siinä. Siis mulle käy vain tämmönen hauska ilmiö, kun mä menen kotiin. Siis musta tulee kommunisti. Anteeksi. Sun pitää nyt selittää itse. Siis kaikki äitin tavarat on myös mun tavaroita siinä vaiheessa. Koska siis esimerkiksi mun kaiutin on täällä, niin äitillähän on kaiutin. Niin sit mä otan sen mun huoneeseen, koska se on myös mun tavara, koska se on siellä ja mä oon silloin siellä. Se on myös sun, koska se on sen. Niin, nimenomaan. Ja sit siis kaikki laturit, ne on myös mun, koska ne on siellä. Siis ihan kaikki. Nyt Deko on niin pöyristyneen näköinen. Kuulkaapas, jos sä tekisit ton mun mutsille, sä saisit kunnon lävärinaama. Mut hei, tämä johtuu enemmän siitä, koska äitillä on niin paljon tavaraa, että se ei kerkeä käyttää sen kaikkia tavaraa. Se ei varmaan muista, kuinka paljon siinä on tavaraa. Niin mä voin vaan ottaa sieltä niinku tavaraa ja lainata sitä, vie sen takaisin, ihan niin kuin mitään ei olisi tapahtunut. No, sit se varmaan... Niin no ei se nyt varmaan kaikkea sen tavaraa koko ajan käytä. Sanotaan silloin vaikka laturia joku... No, en minä joo, tiedä. Ihan sama. Joo, 2 asiaa. Vaikka laturi ja kone. Niitäkin voi käyttää samaan aikaan. 2 ihan asiaa, sama. mitä ei voi käyttää mennään. samaan aikaan, niin se on ihan sama, jos joku käyttää sitä toista samaan aikaan. Nimenomaan. Niin. Mut pitäisikö me mennä seuraavaan Mennään kysymykseen? Me eteenpäin. vähän harhauduttiin. No, täällä tulee seuraava kysymys, vaikka on, että kierrätätkö? Haluatko joku muu aloittaa? No mä voin aloittaa. Kyllä mä ainakin kierrätän. Mulla on kaikki pienet asiat. Siis mulla on niinku biojäte, sekajäte, mulla on niinku muovi ja pahvit erikseen. Hyvä. No, Mä yritän. Sanotaan näin. mitä tämä tarkoittaa käytännössä? Kaikki menee sekajäteen vai? Niin. Ei. Kyllä mulla on Onko- erikseen muovit ja sekajätteet tällainen. Biojäte Mutta pitää, erikseen? no kun ei ole tällä hetkellä. Ai. Kotikotona mä kierrätin kyllä koko ajan, koska siellä nyt oli kaikki valmiiksi tälleen. Mutta yritän parhaani aina Joo, kierrättää kyllä. se on hyvä. Kierrättämiseen menee oikeasti hemmetisti aikaa. Ei Aina kun mene. Ei se kyllä Menee. ei se nyt Ei mene. hirveästi Deko. aikaa mene. Mä menee. kierrätän. Varsin kun mä menen viemään roski. Mulla on 3 eri pussia, mä oon täällä... mä en oikeasti jaksa kantaa näitä. No vie se sulta 10 sekuntia ehkä Niin. ekstra. Silti. Deko, siis mä kierrätän ihan kaiken. Ja se ei vie mut yhtään enempää vapaa-aikaa kuin se, että mä heittäisin kaiken samaa. Mä vaan laitan ne sinne, minne ne kuuluu. Sitten mä vien ne niin kuin mä veisin roskat. Kaikki on siinä samassa roskakatoksessa. Sä vaan heität ne eri laatikoihin ja that's it. Että sä tiedät. Mutta mä tarkoitan, siis ei roskikseen, ei siis sen roskikaton, vaan sen omaan kodissa. No Ei siis... sekään nyt vie. Avaat sen roskaluukun Niin, ja sitten sä heität ne sinne 2 eri pottaa sinne. niin. Mulla on vaan 2 eri pottaa, mutta sit kun pitää laittaa katon metallit, mikä ne onkaan lasit. No sulla ei varmaan ihan hirveästi metallijätettä löydy. No oli kyllä Itse pari asiassa siis mulla tulee tosi paljon metallia, koska mä syön niitä semmosia niinku proteiinirahkoja tai vanukkaita. Niin just. Niin niissä on ne kannet esimerkiksi metallia. Mm. Ja sitten siis jos on jotain säilykkeitä, niistähän tulee aina. Ja sitten jos on lasipurkkeja, niissä on metallikannet, kyllä sitä tulee. Niin. No joo, nyt kun se noin laittaa. Varsinkin kun ostaa niitä, mikä se onkaan, ne tomaattimulskat, jotka on niinku siinä. Peltipurkissa, joo. Kyllä, Joo. niistähän tulee, ja Jep. mulla on niitä. Mut se on aika, nyt sanotaan, se ei vie hirveästi aikaa, mutta Niinpä. se tuntuu siltä. Mm. Ja siis jos niitä laatikoita ei ole tarpeeksi, niin mä esimerkiksi olen laittanut siis ihan niin pahvilaatikot. Mulla on mun vedenkeittimän laatikko, jossa se vedenkeitin tuli, niin mä oon tehnyt siitä mun niin pahvin kierrätysasteen. Sitten mä vaan vien ne sinne ja tuon sen laatikon sinne takas. Niin. Mikä on paras tai inhottava kotityö? Eikö me puhuta tästä viimeksi? Ei mun Mutta onko teillä uusi paras tai inhottavin kotityö niin kuin kotikotona? Kotityö. Ei kun siis täällä omassa kämpässä. omassa kämpässä. Sellaista niinku, mitä sä et jaksa tehdä töitä, kotitöitä. Kun esimerkiksi mullahan siis on silleen, että mä aina vihasin pienenä siivoamista. Tää on nyt vastapäin kuin Jimillä. Uskomatonta. Mutta
Ja nyt sä tykkäät vai? Pöyristyttävä. Siis joo. Heti kun mä sain oman huoneen kotikotona, niin sit mä aloin tykkää siivoamisesta, koska siellä oli vaan niinku, minun omat sotkut. Mun ei tarvinnut kenenkään muun sotkui siivota. Siellä on vaan se 5 lasia ja 3 lautasta siellä sängyllä jossain piilossa. Niin. Ja nyt kun mä oon muuttanut tänne, niin toi korostuu vielä enemmän. Että niinku siellä on vaan mun omat sotkut, mitkä mä siivoan. Niin mä tykkään siitä. Mä tykkään järjestellä. Siis tosi monet vihaa esimerkiksi pölyjen pyyhkimistä. Mun mielestä on tosi tyydyttävää pyyhkiä pölyjä jostain. Sit, ai vitsi, kun se pinta tulee siitä esille ja sitten ne pölyt lähtee. Koska siis... No nyt kun sä mainitsit tuo. Ei, se ei ole hauskaa. Se on hauskaa. Siis, Ei oo. Ei oo. Mä leikin vaan yskin siinä, kun mä vaan... Siis joo, mäkin oon kyllä niinku pölylle allerginen, mutta... Kyllä pölylle voi olla allerginen. Mä oon allerginen pölylle, katupölylle, siitepölylle, ihan kaikelle pölylle. Pölylle. Niinpä. Miettikää, miten mä oon säilynyt hengissä vielä tähän asti. Onko kumma? Pöly. Kannattaa varoa, sun takaa saattaa olla pölyä. Itse asiassa täällä on. Mitä oikeasti? Ei kai. On. Mut tiesittekö, että pöly on siis suurimmaksi osaksi ihmisen kuollutta ihoa? Juu. Joo. Jotenkin tosi hassua. The more you know. Niinpä. Me viljellään vaan meidän ihoa kaikkialla, missä me asutaan. Sitten me pyyhitään se pois ja heitetään roskiin. Viljellään meidän ihoa. Se saattaa kuulostaa niin kauhealta. Niin, viljellään. Joo. Tästä tuli siis mieleen, menee taas ihan niinku aiheesta ohi. Siis mut naurattaa joka kerta, kun siis mun pikkuveli on aina, että jos joku heittää jotain jonnekin, niin se ei kuulu. Siis esimerkiksi jos kun heittää vaikka roskan maahan tai jonkun niinku banaaninkuoret maahan, sit se sanoo silleen, että älä heitä sitä sinne, kun ei se kasva. Älä viljele sitä, kun ei se kasva. Onks täällä teistä siitä hauska? Meillä on vähän omanlaatuiset. Joo, tää saattaa olla teidän juttu vaan. Se vaikka olla. Et siis oikeesti mulla on välillä ikävä mun pikkuveliä, kun mä en asu enää kotikotona. Meillä on niin hauskat jutut. Meillä on niin tyhmät jutut oikeesti aina. Se on se sisarusten välinen Eikö se oo huumori. Joo. Tällainen. Kyllä. Eihän me voida sitä ymmärtää, kun ei me olla sun sisaruksia. Niin. Mut ehkä varmaan, jos hän kuulee nyt tän, niin se varmaan nauraa tuolla toisella. Niinpä, terveisiä sisulle. Älä viljele. Älä viljele. Älä viljele. Jännää, mut joo. Entäs Jimin? Sellainen kotityö. Tykkääksä sä mistään kotityöstä? Ei vaikuta ainakaan siltä. Kotityö. Mitähän kaikkea näitä, kun mulla tulee päällimmäisenä mieleen siivoaminen, mutta... Siivoaminen, pyyhkiminen. No mut kun eikö se nyt kuulu vähän niinku samaa kategoriaa? Tykkääksä sä viedä roskat? Eikö sekin kuulu siivoamiseen aika lailla? Tykkääksä? No onks tiskaaminen teidän mielestä siivoamista? On, Ei se oo. käytän. Mun mielestä se ei oo No, siivoamista. mutta jos on kone sitä varten, niin... Onko sulla tiskikone? On. Mä oon koteellinen. No me ollaan kateellisia. Sulla on pyyhkikone missä? No, se on totta. No mullakin pyyki. Oho. Tää elää jossain luksuskämpässä. No joo, aika lailla. Mulla on saunakin. Voidaanko me vaihtaa kämpää? Me asutaan kuitenkin Savutilla. Jimi asuu vissiin yksityisellä. Juu. Että tässä on niinku hieman ero vissiin. Niin. Hinta on vähän se. Se voi Ei se ole kyllä olla, joo. paljon. Silleen yhdelle ihmiselle, kun miettii... Sillä hintalla ei ole väliä. Se rahaa saa jostain. No ei sitä kyllä saa. Se on se, mitä oppinut. Se rahaa saa se jostain. Se kuitenkin kasvaa puussa. Ja, mutta on suhteellisen halpa siihen nähdä, että siinä on sauna ja asuu yksin siinä. Verrattuna jonnekin PK-seudulle se maksaa varmaan 800 € kuussa. Että Niin. pääsen aika reilusti halvemmalla. Joo. Ja sit kun ei tarvii liikkua mihinkään, kaikki on siinä kotona. Tiskikone, mitä? Ei tarvitse tiskaa itekään. Niin, mitä mun pitäisi nyt tähän vastata? Jos on kotitöitä siivoamisen ulkopuolelta. No, sulla on niinku aika helppo kotityö on, kun ei ole sellaista edes niin hirveästi. Mut siis, onko teillä tällaista ongelmaa kotona? Että siis... No, mitäs sieltä tulee tällä kertaa? Teidän lattialle. Siis
kerääntyy tosi nopeasti roska. Koska siis... Mä en tiedä, onko kuullut tämmöistä välineestä nimeltä imuri. Mä imuroin joka viikko. Millaisista roskista sä nyt puhut? Pölyä esimerkiksi. Ja sit sellaista ihan niinku pientä, vaikka siis leivänmuruja. Siis kaikkea sellaista. Kyllä leivänmuru saattaa keittiöstä löytyä, mutta ei mitä mistään makkarista löydy. Niin. No joo, siis teillä ehkä vaikuttaa myös siihen, että teette niinku askartelta jo huoneessa ja silppua siellä kaikenlaista. Joo, no ei. No ei. Ei kyllä tuu niin. Askarreltua. No ehkä tää löytyy tää ratkaisu tähän ongelmaan. Ei mulla oo, eikä mulla oo mitään leipämurujakaan mun huoneessa. Keittiössä ehkä saattaa löytyä. Nyt tää vaikuttaa siitä, että mä oon tosi sotkunen ihminen. Ei, siis mä oon ihan siisti ihminen. Ihan siisti. Ihan siisti. Avainsana ihan. Juu. Pitäisikö mennä seuraavaan kysymykseen? Mennään vaan. Millainen sisustaja olet? Mullahan on todella autosisustustyyli. Yllättyneitä. Siis En kyllä yllättynyt. mulla ja mun kämpiksellä on molemmilla semmonen vähän outo core. Et siis meidän keittiöstähän löytyy siis... Joo, voi kuvitella, että teidän kämppää on puolitettu silleen, että toisen puoli on niinku, se on niinku semmoinen viiva siinä maassa teipillä tehty. Toinen puoli on pinkki ja toinen puoli on musta. Vähän niinku Wednesday. Niin, se on just samanlainen. Ei ihan. Siis me ollaan päästy tällaisen symbioosiin, että siis mähän on tuonut meille sellaiset pantterikoviaiset verhot sinne keittiöön. Ei kauhea. Ne on tosi hienot. Ja sitten siis meillä on anime-tyttöjä meidän seinillä. Ei mennä siihen sen tarkemmin, Joo. mutta niitä löytyy. Sitten siis me tehtiin kerran meidän kavereitten kanssa, meille tuli kavereita sinne kylään, niin tiedättekö konseptin, siis, mikä se on? Hear Me Out Cake. Ei nyt yhtään Ei, sama. no nyt ihan Ettekö varma. tiedä? Okei, siis mä selitän tän teille. Tää on tällainen konsepti, että leivotaan kakku ja sitten siihen laitetaan siis, tulostetaan niinku kuvia hahmoista, jotka on vähän semmosia, että Oi voi. vähän semmosia, että toi on aika hyvän näköinen, mutta en sanoisi julkisesti. Niin siis tehtiin tällainen kakku ja sitten siis ne hahmot, mitkä jäi siitä, niin vähän ollaan liimattu ne, tai siis teipattu ne meidän keittiön kaappien oviin. Siellä on ne meidän Hear Me Out-hahmot. Noniin. Pakko. Joo, ja siis... Pitää kuitenkin nähdä, mistä on kyse. Joo. Ai niin, ja meidän matot. Meillä on siis prinsessamatto meidän keittiössä. Pääsi aika lähelle sitä pinkkiä teemaa. Hei, se on totta. Joo. Ja sitten mun oma huone. Jos saa kysyä, niin mikä prinsessa? Olisiko se ehkä prinsessa Ruusunen? Sillä on semmoinen pinkkimekko. Ruusulle ja pinkkimekko. On, joo. Joo. Ja sitten tosiaan, jos hypätään mun huoneeseen, niin mullahan on siis vaaleasiniset dinosaurusverhot. Siis tää teidän, antaaks nyt, pantterikuvioiset verhot, dinosaurusverhot, prinsessamatto, anime-tyttöjä jääkaapin ovessa, vai missä ne oli? Seinillä. Ja sit lapsuuden ihastukset Jääkaapin ovessa. Kyllä. Mä unohin. Oho. Tiedättekö siis Little Spetsopit, ne lelut. Voi herra jumala, mitäs niitä? Siis niissä on sellaisia versioita, joissa on magneetteja. Ne oli muu ja mun kämpiksen lapsuus. Niin me keksittiin, että siis niitähän voi laittaa ihan mihin vaan. Meillä on niitä meidän jääkaapissa. Spetshoppeja. Joo. Siis onko ne niitä ihan... Sellaisia muovisia leluja, millä on iso pää. Kyllä. Sellaisia tämän kokoisia. Siis niillä on älyttömän... Siis ne on älyttömän... Niinku, ne voi uudelleen myydä nykyään ihan järkyttävillä hinnoilla. Ne jotkut tietyn malliset on todella kalliita. Niin on. Joo. Mutta siis, antakaa kun mä selitän tämän loppuun. Ja siis jääkaapin ovessa. Sitten me keksittiin, että siis meidän vessassa on siis sellainen... Siis se vessan kaappi. Siinä alapuolella, siinähän on siis metalli. Niin niitä roikkuu siellä. Vessassa. Joo, hei, ja te ette tiedäkään, mitä muuta meidän vessasta löytyy. Siis... Nyt me ollaan menty Halutaanko me tietää? Kyllä te haluatte tämän tietää. Siis, puhutaan nyt vessasta. joo, meidän pesukoneen päällä. Siinä on siis kuva meidän siis aivan lemppari-ihmisestä mun ja mun kämppiksen bestiksestä.
ja meistä niinku 3 siis yhteiskuva. Sitten siinä on semmoinen niinku, pöytäliina. Ja sitten me ollaan tulostettu siitä meidän kaverista kuvia ja laitettu ne siihen. Sitten siinä lukee sen nimi silleen isolla. Ja se on meidän tämän ihmisen alttari. Siis vessaa. Joo. Kaikkea Teillä on kaikista, vessassa jonkun ihmisen alttari. Joo. Siellä on myös LED-kynttilät välillä päällä. niinku kaikista paikoista te päädytte vessaan. No siis meillä on sen verran pieni kämppä, Saattaa kuulostaa tosi pahalta. että meillä ei olisi ihan hirveästi ollut välttämättä pöytätilaa muualla. Niin se oli semmoinen niinku kaikista varten otettavin vaihtoehto. Mut seinätkin on käytössä. No niin on. Tai joku kaapin ovi, tiiäks. Sitten se ei olisi niin näkyvillä kaikille, että sä voit avaa sen sun vaatekaapin ovesta, se olisi siinä, niin että sä voit sulkea sen, niin se jää sinne. Sitten pakastimeen oveen. Pakasta. Laitetaan kaveri pakasti. Joo, jäähylle sinne. Juu. Mutta sen pitää olla semmoisessa, niinku, missä molemmat näkee sen. Et edes missään kaapissa voi olla. Onko siellä paljon vieraita? Siis ei ihan hirveästi. Et mä oon vähän ujostellut sen kanssa, että meille tulee ihmisiä kylään. Että just tämän takia, että mut pelottaa, että ne näkee mut ihan niinku friikkinä, jos ne tulee meille. Että siis... No, miksi sitä nyt pelätään omia mielenkiintoja? Tai... Niin. Se voi olla vähän erityistä. Se voi olla niinku sellaista omaa-laatuista. Sille, ehkä joku muu voi olla niinku mustasukkainen siitä, että sille ei vaan oo kato. Niin, jep. Koska yleensä jos joku on silleen, että joo, miksi sä oot noin lapsellinen. No ehkä se ei itse saa sitä, mitä se haluaa tehdä tollasta, niin se ei tee varmastikaan. Jotkut ei uskalla myöntää sitä, mistä ne tykkää. Tai niin. Vastaavaa. Et mä oon kyllä kehittynyt tässä tosi paljon ja osaan nykyään ilmaista itteeni ja on erittäin iloinen siitä, että en enää yhtä paljon häpeä itseäni. Mä oon aika minimalistinen, että ei mulla ole siellä hirveästi mitään. Mulla on siellä yksi taulu, mikä tuli sitten mun porukoilta. Siinä on vaan semmonen, mikä joku antiloppi. Joku semmonen, niin se on vaan siinä seinässä. Aika iso semmonen taulu. Ja ei mulla oikein siinä sitten muuta ole. Että siellä on... Tiskikone ja pesukone. No siis mulla on siellä mitähän mä nyt tässä selittäisin. Mulla on vähän niin kuin oma huone siellä, mikä on sitten niin kuin eristetty. Totta kai ei se ole niin kuin oven takaan tai mitään, mutta se on eristetty niin kuin verhoilla. Se on semmoinen oma luola. Joo. Että mulla on siinä niin kuin semmoinen verhoille paikka. Niin mikä se on nimeltään semmoinen kammio huoneessa, mikä menee silleen syvälle? Siis vaatekamerako. Ei, kun semmoinen... Holvi. Ei. Just semmoinen, minne voi laittaa sängyn ja tälleen. Siis semmonen niinku... Mikä se on nimeltään? Joo, semmonen lohkoseinä. Semmonen... Mä oon kun on blackoutti nyt, mä en muista mikä se on. Joo, mutta semmonen niinku kolo. Niin, semmonen kolo. Niin, se kolo, siellä on mun sänky, siellä on mun tietokonepöytä ja tietokone ja sitten siellä on ne verhot siinä edessä. Ja sitten tulee mun olohuone, missä on sohva ja tälleen näin. Ja sitten siellä on keittiöt ja sun muut tälleen. Nyt ei mulla oikein mitään erikoista. Aika minimalistinen perus. Se on ihan hyvä, että joku osaa olla minimalisti. Verhot on ihan normaalit semmoset pimen mustat ja tälleen näin. Joo. Aika perus. Mulla ei ole silleen hirveä. Mulla on sellainen pieni taulu, jossa on niinku kaikki sellaiset kaverikuvat ja perhekuvat sisarusten kanssa. Ja ei oikeastaan muuta. Sitten mulla on niinku siinä se työpöytä ja sitten missä on niinku mukana kaikki tällaiset. Sitten mun sänky. Ei silleen mitään erityistä. Sitten keitto on erillinen huoneessa erotettuna. Niin, aika perus, eikä mulla ole mitään erityisiä verhoja. Perus sellaiset niinku... Dinosaurus, siniset, Vai prinsessa? panteri. Ei oikeesti, sellaiset keltaiset. Keltaiset? Oi. Ne on niinku sellaiset niinku kans sellaiset, kun heti kun aurinko nousee, että siis on sellaista kirkaspäivää. Niin justiinsa. Se on todella kivaa nähdä, kun sun ei tarvii silleen, siis niissä on kyllä sen verran pimennystä, että ne peittää sitä aurinkoa. Mä oon siellä ihan lepakkona aina mun pimennysverhot kiinni. Aamulla kun avaan ne, niin katon vähän, ei näe enää mitään eteenpäin. Silmät ristissä. Yleensä mä herään sellaiseen kirkkaaseen huoneeseen. No mä en voi sietää sellaista. Siis Oi. en mäkään siedä, mutta se tuntui hyvältä vaan välillä herää oikeasti sellaiseen meininkiin. Joo. Ja sit varsinkin, kun sä avaat sen verhon ja sen aurinkolasku, niin se koko
huoneesta tulee sellainen ihanan auringonlaskun vai? Niin aurinko nousu. Se en koskaan näe, kun mä herään vasta milloin. Niin sä heräät vasta auringon laskuun. Silleen herää joskus 4 iltapäivällä. Joo, suunnantaisin. Oho! No mikäs siinä? Niin. Sunnuntai se on sellainen päivä. Mulla on sellainen niin kuin todella lepopäivä. Oi, nyt on ihan hyvä. Niin. Saataan mennä päikkäreille ja sitten mä vaan sitten, kun mä menen päikkäreille, se on joskus 12, sitten mä herään 4. 4 tunnin päikkärit tohon. Ai Aina. niin, Deko on tää meidän päikkärinukkuja. Mä rakastan. jep. Siis sille ei voi oikeesti vaan tehdä välillä. Sitten kun mä oon varsinkin ihan niinku poikki, siis koulujutuista, ylipäätään niinku arjesta, mä menen kotiin. Jos mulla on aikaa mennä se niinku päikkäreille, kyllä mä niinku menen. Ei se ole edes kysymystä. Suihkuun, suoraan sänkyyn. Mä siis päikkärit on kivoja, mutta mun aina... Jos mä menen päikkäreille, mua ärsyttää sitten jälkeenpäin, koska musta tuntuu, että mulla meni aikaa hukkaa mun päivästä. Mitä mä olisin voinut tehdä jotain muuta kuin vaan nukkua, koska mä tuun kumminkin nukkumaan yöllä. Niin. Sitten tulee vähän semmonen... Mä olisin voinut tehdä jotain muuta, jotain vähän kivempaakin ehkä jopa. Niin sekin, mutta mulla ei ole sellaista fiilistä, että mulla menisi joku niinku hukkaa. No, mutta se on hyvä, että sulle jo. Niin. Sit kun mä herään, sit mä vaan jatkan missä mä jäin. Se on perus tällainen. Ja sitten kun kello lyö joskus 10 illalla, niin mä lähden nukkuun. Miten sä jos sä heräät 4 iltapäivällä, Joo. 4 tunnin päikkärit, miten sä saat 10 illalla jo unta? No, joo, siis mulla menee yöunet pilalle, jos mä Niin, nukun niin menis yli mullakin. Mä menisin tunnin. nukkua varmaan sus 3-4 Joo. En mä oikein osaa sanoa miksi. Mun aivot vaan toimii. Hyvät unenlahjat vissiin. Joo, kyllä on. Mitä kaipaat kotikotoa? Totta kai on perhe ja kaikki nää, mutta siellä ei oikein mitään, mitä niinku varsinaisesti kaipaa tällä hetkellä, mutta enemmänkin sitä, mitä silloin joskus oli. Toi on kyllä totta. Et ei siellä oikein nykyään ole enää mitään. Suurin osa kavereista on muuttanut pois sieltä ja eri paikkakunnille opiskelee ja tälleen. Et jos jotain kaipaa, niin sitä aikaa, kun kaikki oli siellä vielä ja asiat oli niin kuin oli. Joo. Mä kaipaan mun Just Dancea. Siis ei se ole mukana. Koska, siis Just Dance on siis tällainen tanssipeli, jos joku ei tiedä. Ja siis se on mun isoveljen pleikkarilla. Niin se pleikkarihan on siellä kotikotona. Mä oon niin onnellinen, että mun isoveli ei vienyt sitä mukanaan Jyväskylään, koska sit mä en enää vois pelaa mun Just Dancea. Niin siis se on sellainen asia, mitä mä kaipaan. Ja siis sitä, että ei tarvii niinku pelätä sitä, että on liian äänekäs. Että siis niinku naapurit häiriintyy siitä. Että siis se on, se oli mulle varsinkin aluksi semmonen tosi, että niinku, voiko mä vaikka siirtää tätä pöytää, vaikka kello on jo 9:30, että mitä jos joku tulee valittaa ja kauheat kuumotukset koko ajan. Että nyt ei ole enää niin paha, mutta toi kyllä toimii myös toisinpäin. Että sit mut myös häiritsee, jos mun naapurit on liian äänekkäitä, esimerkiksi liian myöhään illalla. Sun pitää laittaa Vilmalle viestiä, että sä oot päästä pelaa Just Dancea, silloin ainakin on. Joo, me ollaan suunniteltu tätä. No niin, yllättynyt. Mä oon kasvanut isossa perheessä. Niin mä kaivan yleensä mun sisarukset. Aika paljon. Joo, tää. Siis ei vaan se, että mä oon kasvanut niiden kanssa, vaan se, että meillä on niin paljon asioita, mitä mä pääsen tekemään niiden kanssa. Vaikka niitä asioita oikeasti pystyy tekemään kavereiden kanssa, mutta tekemällä se, että mä teen mun sisarusten kanssa, on vielä sellaista, en mä tiedä, se vaan hittaa eri tavalla kuin kavereiden kanssa. Ja sit kun on asioita, mitä mä rakastan tehdä kavereiden kanssa, nekin on sellaisia asioita, mitä mä en varmaan tekisi mun sisarusten kanssa. Niin kaiken mitä oikeasti mä kotikotoa kaipaan, on se, että kaverit ja sitten perhe, sitten ne ruuat. Siis Ne ruuat. Oi. Ruokaa. Mä tulin Savonlinnaan, mä pettyin. Kun mä sanon, täällä on 5 ravintolaa. Täällä ei oikein ole mitään. Joo. Ja kun paikat menee vielä konkkaa täällä koko ajan. Joo. Niin. Siis se vaan tuntuu siltä, että ei ole hirveästi vaihtoehtoja. Sitten kun mä vaikka sanon, että mä haluan tehdä tekee mieleen joku silleen roskaruokaa. Ei täällä ole niin paljon vaihtoehtoa. No, täällä on kohta mäkkäri. Kohta on mäkkäri. Niin, ja Sekin se on on ollut. Mut sekin on kaukana, se mäkkikin. No, se kyllä tulee kauas, joo. No mut voisit tilaa. Totta. No sekin, mut kun mä en jaksa.
Mä haluan mieluummin istua paikan päällä ja nauttia sille. Mä en jaksa tilaa, mutta mä jaksan mennä paikan päälle. Make it make sense. Niin. Niin, mut siis välillä kun sä oot nälkä, sit oot tilaa. Se ruoka jo kylmenee ja matkalla. No se on kyllä totta. Se vähän riippuu kuinka kaukaa se tulee. Se tulee jostain Prismasta. No kyllä se varmaan siinä aika lämpimänä pysyy. Mä en ole Ranskalaiset ei. varmaan ikinä tilannut ruokaa Häh? kotiin. Oho. Mitä? En. Siis, Tää on taas näitä, kun mä oon... ai kotikotoakin. Siis kotikotona. Me asuttiin siis... Maanviljelys. Paljonhan tässä nyt... Maanviljelys. Joo. No siis mehän Jossain sivistyksen selän takana. Joo, että meiltähän siis oli 10 kilsaa lähimpään kylään, jossa oli kauppa. Mitä? Mitä? Joo, siis Ai kotikotoa. kotikotona kyllä. Joo. Ja siis olihan meillä siis, meillähän on kaikki perunamaat ja sitten me kasvatetaan kanoille kauraa itse ja siis porkkanoita ja siis ihan kaikkea ja siis tämmönen niinku perusmaalais. Toi Et niinku niin. sentään lehmiä meillä ei oo, mutta Se on niin jännä mulle, kun mä oon aina asunut jossain. Et kauppa on 2-3 kilometriä niin kuin maks. Minä? Kauppa 5 minuuttia. niin, te ootte tällaisia kaupunkilaisia, mä oon tällainen maalaisjuntti. Kysymys. Miten sä pääset kotiin, kun sä lähdet täältä sinne? Mun pitää siis mennä junalla Lappeenrantaan. Sitten mä pääsen bussilla Lappeenrannasta Savitaipaleelle. Sitten Savitaipaleelta mun pitää mennä, mä yleensä menen silleen, että äiti pääsee töistä ja sitten mä menen äitin kyydillä sieltä niin kotiin vielä sen 10 kilsaa. Kyllä pitkä matka. Se ei voisi olla. Joo, no siis jos menis sen matkan putkeen, niin se olisi no ehkä 3 tuntia. Et ei se nyt ihan hirveän pitkä. Ei mutta se kyllä ole hirveän pitkä. Niin, Meillä on Ei, pidempi se on- matka. Meillä on Niin. kuitenkin pidempi matka. Kuitenkin Lappeenrantakin on tuossa aika lähellä. Niin. Ja useinhan mä jään Lappeenrantaan. Niin. No, mennään kumminkin Helsingin suuntaan. Niin. Niin. Ja hei, vielä tuli mieleen, että mitä kaipaa kotikotoa, niin sitä, että meidän naapurissa ei jatkuvasti tehdä remppaa. Siis mä olin niin iloinen siihen asti, ennen kuin aloittiin siis poraamaan, vasaroimaan, ihan kaikkea mahdollista. Se kuulostaa siltä, että ne on siinä samassa huoneessa. Siis Joo. meidän talossa on niin ohuet seinät, että kuuluu ihan kaikki. Mikään asia tässä maapallon päällä ei saa mun verta kiehumaan niin paljon se, kun mä herään aamulla siihen, että se kerrostalossa porataan. Se on ihan se kuluu niin kovaa. Se muutenkin kun on väsynyt ja haluaisi vaan nukkua, ja sitten tietää, että voisi nukkua. Joo, Että on silleen, että voisin nukkua tästä joku 3-4 tuntia helposti. No en nuku enää, kun Kuuluu vasaraan. juu. Joo. Sitten mä yritin laittaa kesällä, kun oli, oliko se viime kesä vai sitä edeltä? Viime kesä. Niin tossa oli joku remppa, tossa missä mä asun, niin yritin kuulokkeet päässä nukkua sitten. Otan vastameluja kaiken päälle, mutta ei se riitä. Joo. Niin sitten pitää laittaa jotain niin musiikkia tai jotain Joo. ääntä sinne korviin. Että jotain, mikä olisi mukavampaa kuunneltavaa kuin se hemmetin poraaminen. Joo. Siis meilläkin muutama viikko takaperin meillä loppuu siis 7 hiljaisuus. Heti tasan kello 7 alkaa poraaminen naapurissa. Joo. Mä tiesin, että mä en enää nuku. Siis, mä oon niin iloinen, että mä pääsen kouluun sieltä kotoa, kun meillä tehdään taas siellä remppaa. Mä olin taas sille ihanaa lähteä pois, ei tarvii kuunnella. En voi samastua, kun ei mulla oikeasti ollut tollasta. Mulla on aika todella sellaisen niin kuin rauhalliset naapurit. Välillä kuuluu siis alakerrasta, niin kuin mun kotiaste, sellaista niin kuin, siis nää lukiolaisten huutoa, siis niin kuin täysillä. Ja varsinkin se on lauantaisin. Eikä silleen mua niin kuin haittaa. Siis keskellä yöllä sä saattaa herää, että joku huutaa tuolta ulkona niin silleen, että täysillä silleen. Siis se vaan niinku kiljuu. Niin. Se on silleen niinku mitä on tapahtumassa tuolla. No, kiljuu vaan, koska ne voi kiljuu. Niin. Ja sit nää paluhälytin. Ai teillä on näitä. Joo, meillä on niitä. Siis keskellä yötä, 12. Mä olin niin ihana syvässä unes, soi hälytintä. Silleen niinku miksi? Mitä joku tekee 12 yöllä? Mulla on siis todella rauhallinen toi oma asunto. Et ainut, mikä se nyt oli se yksi remppa. Mutta nuo naapurit on todella hiljaisia. Mä oon varmaan kaikesta kova äänisin siellä. Mä oon vähän kateellinen. Siis te ette halua tietää, mitä mä oon kuullut meidän yläkerran naapureitten tekevän. Mehän laitettiin niille Ei ole siis... perheen pienimmille tää jakso. Mehän laitettiin niille siis mun kämppiksen kanssa, tai mun kämppis laitto, lapun niitten postiluukusta sen aikana, että
voitteko olla hiljaa, me kuullaan kaikki. Ei ole kuulunut sen jälkeen. No niin, Uskoilla sitten meni viesti perille. Joo. Ja meni oikeaan osoitteeseen. Niin, sekin vielä. Hyvä, jos ei olisi ollutkaan oikea osoite. No sit uutta lappua seuraavasta ovesta. Vähän jännää, mutta onneksi meillä ei ole sellaista. Mä oon aika tyytyväinen tohon. Ja ihan muutenkin mä asun ihan ylemmässä kerroksessa, niin... Joo, sama. Mä asin keskellä. Rankka. Juu. Siinä varmaan kuuluu kaikki. Mulla on kyllä mennyt kaikki niin hyvin. Ylin kerros, hiljaiset naapurit, löytyy kaikki kodinkoneet. Sä voit olla niin onnellinen ihan oikeesti. Siis. No, mulla on aika hiljaisia. Nykyään koko niin tää kevätpuolella on ollut aika todella hiljasta, et ei siinä ole oikeasti mitään. Ja välillä siis toi hiljaisuus vaan tappaa siis mun korviin. Mä haluan tehdä jotain muuta. Mullakin on tosi usein siis musiikit soimassa, koska mulla on tosi pitkä ollut silleen, mä en kestä olla ihan hiljaisessa huoneessa. Mä tuun hulluksi. Hiljaisuus on kova äänistä. Niin on. Välillä mä oon kyllä hiljaisuus. Siis saattaa olla yhden kokonainen päivä, mutta kyllä mä en kuuntele silleen hirveästi musiikkia, mutta mä luen. Se ehkä auttaa. Takaisin palataanpa aiheeseen. Kuinka hyvin sopeudutte uuteen kaupunkiin? Eli Savonlinnaan. Kuinka hyvin olette nyt sopeutunut verrattuna niin kuin alkuun? Mielestäni mä sopeuduin saman tien. Oi. Niin kuin mä sanoin, en mä oikein jaksa jännittää asioita ja tälleen. Ja heti kun mä tulin tänne, niin ei, mun mielestä muu ei muuttunut. Jos minä en muuttunut mitenkään, kun mä tulin tänne, niin sitten tuli ihan yhtä helppoa puhua ihmisille ja käydä paikoissa nähdä asioita. Niin. Saitteko te heti kavereita? Juu. Sai. Siis sille sopeutumisesta oli kyllä vähän silleen vaikea, koska mä olin silleen niinku, se oli niinku, siis ei ollut vaikeeta, eikä se ollutkaan silleen helppoa. Se oli siinä ja siinä. Ja sitten se mikä teki oli se, että tämä meidän ensimmäinen tai se tapaaminen päivä, silloin kun meitä otettiin, ne tutorit otti. Mä tulin salille ja mä olin vaan näin, täällä on pelkkä suomalaiset. Että miten mä sopeudun? Mulla tuli heti sellaista niinku ennakkoluuloa sillä mieleen, että sopeudunko mä ollenkaan tähän. Niin. Ja sit kun ei tiennyt, onko kaikki niinku tästä kaupungista. Niin. Koska mä olin silleen, että joo, nyt mä vaan näen ne. Mä olin silleen, että siis, mä olin niinku shokissa samalla. Mut sit mä olin silleen, että joo, mä voin tehdä ukkariin. Sit mä soitin iskelle. Sanoin, voitko tulla hakea mut pois täältä? Ei. Se oli mun ensimmäinen asia, mitä mä niinku tein. Ja sitten mä menin istumaan sinne vaan salille. Ja sitten Leevi tuli istua vielä. Meidän luokkalainen. Niin, meidän luokkalainen Leevi. Ja sit siitä päivästä lähtien, siis se oli helppoa, kun Leevi puhui mulle, ja sit mä olin silleen, että joo, täällä on varmaan sit ihmiset, jotka varmaan tuli muista. Sitten alkoi se tutorointi kaikki päälle. Sitten mä olin silleen, että sit mulla niinku avautui silleen, siis kuten ennenkin sanoin, mä tulin täällä hyvällä mielellä ja sit avoin mielelläkin. Mut sitten se vaan näytti, että ei välttämättä kaikki ole kotoisin Savonlinnasta. Ehkä täällä löytyykin sellaisia ihmisiä, jotka on niinku samankaltaisia kuin minä. Niinpä. Ja sitten mä niinku tutustuin Leeviin ja sitten siitä lähti. Ja sitten me vaan oltiin, sit mä niinku sain hyvin silleen kaverit kenen kaavojenkaan. Se niinku kaupunkisopeutuminen sit lähti hyvin. Eli olet sopeutunut. Aika hyvin. Joo. Tähän mennessä. Joo. No mullahan on vähän tähän siis rankempi tarina. Mähän muutin tänne, mä itkin kun mä tein muuttoa. Mä olin jotenkin siis, mulla oli tosi vaikea muuttaa, koska mun elämäntilanne oli siinä vaiheessa sellainen, että terve ensinnäkään. Ja siis oli jotenkin tosi vaikeeta niin kuin lähteä pois kotikotoa ja aloittaa ihan niin kuin puhtaalta pöydältä kaikki. Et toisaalta se oli tosi helpottavaa, ettei tarvinnut enää nähdä niitä samoja vanhoja naamoja, jotka ei välttämättä ollut aina niin kivoja. Niin sit sai ihan niin kuin uudet ihmiset. Mutta sitten toisaalta mut pelotti ihan tosi paljon tulla tänne. Ja mähän en aluksi siis viihtynyt ollenkaan tuolla meidän kotona. Et mä siis itkin joka päivä, mut ahisti olla siellä. Mä kävin joka viikonloppu kotona. Ja siis mä olin, että mä en halua tulla tänne. Siis, että se oli ihan hirveetä se alku. Mutta sitten kun siitä pikkuhiljaa lähti niinku paranemaan ja
sai niinku täältä just niitä kavereita ja vähän silleen, että niinku, et kyllä täällä voi sittenkin ehkä niinku asua. Niin siis nyt mä tykkään tästä ihan hirveästi tästä kaupungista ja kaikista niinku ihmisistä, ketä täällä on. Ja siis on niinku ihan elämäni iloissa tällä hetkellä. On se kiva kuulla. Että siis just toikin, että musta tuntuu, että multa jäi tavallaan vähän välistä se ensimmäinen, tai jäikin ensimmäinen kouluvuosi välistä, koska niin kuin muistatte, mä en ollut täällä. Mun naama ei ihan hirveästi näkynyt täällä. Siitä ehkä enemmän sitten ensi jaksossa. Mutta siis niin musta tuntuu, että mä en tutustunut kenenkään kunnolla. Sitten kun mä tulin takaisin paremmin sitten niin kuin siinä kevään lopussa, mut alkoi tässä näkyä, musta tuntuu, että yhtäkkiä kaikilla oli omat kaveriporukat. Kaikki oli tehnyt snappia, vappia, kaikkia ryhmiä ja kaikki ties kaikista kaikkea. Sitten mä olin silleen, että niinku, mitä jos mä pääsen tähän enää mukaan? Mitä jos niinku, muut ei haluta enää sinne? Mitä jos muuten niinku muisteta? Ja että mulla oli ihan kauhean niinku sellainen, että mitä jos mä jään taas ulkopuolelle? Koska mulla on aina ollut vähän semmoinen, että mä jään helposti, niinku, musta tuntuu ulkopuoliselta helposti. Niin siis se oli tosi silleen stressaavaa jotenkin, mutta siis onneksi mut otettiin tosi hyvin. Mä muistan, meillä oli silloin keväällä siis tuolla yhdellä kuntosalilla niitä Jounin tunteja, muistatteko? Joo. Muistan, mä tulin ensimmäistä kertaa tosi pitkään aikaan oikeasti kouluun. Mä tulin sille tunnille. Sitten siellä tuli meidän luokkalaisia vastaan ja ne moikkaili ja tälleen. Mä olin ihan, että ne muistaa vielä kuka mä oon. Mä olin ihan, että ei vitsi, ehkä tää ei olekaan kamalaa. Meillä on onneksi sen verran hieno luokka. Että... Joo, siis mä oon oikeasti niin onnellinen meidän luokasta. Kaikki on siis aivan ihania. Joo, sitä Jounin kurssi on se kehonrakennekurssi. Joo, siellä me harjoiteltiin salilla vetoja ja työntöjä ja kaiken muista muuta. Mulla tuli vielä mieleen tuosta. Mä otin siis silloin kun meillä alkoi tää koulu, tai just ennen kuin alkoi. Ei no siis kun mun yksi kaveri kertoi mulle, että meitä edeltävä luokka oli kunnon superluokka. Okei. Että ne oli ollut todella niin kuin nopeasti ollut kavereita ja tehnyt niin kuin vappiryhmää ja tälleen näin. Ja mä otin sen kunnon haasteen. Oi. Niin silloinhan mä olin tosi paljon äänessä silloin ekalla viikolla ja mä saman tien tein sen vappiryhmän meille ja kaikki tämmöiset asiat. Mä yritin niin olla silleen, että no nyt tehdään tälleen tänään, että meille voi tulla ja lähdetään yhdessä tälleen ja jatkot ja kaikki. Niin mulla tuli semmoinen kunnon haaste siitä, että me ollaan parempia kuin ne edeltävät. Ja ollaan varmasti. Heti kun me päästettiin näitä tutorit, niin tehtiin tutoreiden kanssa jotain hommia, sitten päästiin, sitten Jimi vaan laittoi heti niin perusille, että hei, täällä olisi meininkiä, niin haluatteko porukka lähteä mukaan. Osa meidän porukastahan on, siis kun meidän luokkakin jakautuu sille kanssa ikäryhmän mukaan. Niin. Joo. Osa oli silleen, että et me ei ehitä tänään, osa on silleen, että hei, lähdetään mukaan. Mutta siis sit huomas, että aika monet lähti mukaan ikästä riippuenkin. Niin sit me oltiin vaan silleen, että onpa hän täällä paljon tässä meidän luokkalaisia. Joo. Niin. Vaikka meidän luokkahan oli se isoin luokka. Niin, nimenomaan. Silloin kun meillä oli se kolmio Miken kanssa, mä muistan kun meillä tuli porukka sinne aloittelemaan fuksiasten jälkeen. Meitä oli joku vajaa 30 siellä. Siis sitä mä kanssa huomasin silleen, että wow. Siis meitä oli ihan älytön määrä porukkaa silloin. Mut harmittaa, että mä en ikinä ollut näissä mukana, koska mä olin silloin niin väsynyt ja niin loppu, että mä en siis jaksanut mennä kaikkiin mukaan, vaikka kovasti yritin. Ja mä olin silloin vähän aktiivisempi kuin nykyään. Joo, kyllä. Mehän ne jotka oli sun luona, mehän lähdettiin suoraan siitä jatkoille. Niin sitten jatkoissa mä olin sille, että mä en oottanut, mä näkisin koko meidän luokkaa siellä. Joo. Siis ne jatkotkin oli niinku tutoreiden joku mikä visaa juttu vai mikä se joku olikaan. Semmoinen, joku sellainen. Niin se menee, mä olin silleen, että mä niinku yllättyin. Mut se oli kyllä kivaa nähdä silleen. Ja mä muistan vieläkin siltä fuksi-ajalta. Eka kerran kun päästiin biitsiin ja tälleen, siellä on meidän luokalta ihan älytön määrä. Joo. Sitten se koko tanssilattia on täynnä vaan meidän luokkaa. Joo. Sitten se on semmonen kunnon rinki ja kaikki. Ai vitsi, hyviä muistoja. Myös meidän tutorit mukaan. Siis mä olin miksi me voidaan olla näin paljon. Siis siinä vaan näkyy, että loput niinku ilman haalareita. Se on iso porukka. Liikkari ylivalta. Kyllä. Minkälainen fiilis jäi nyt, kun pääsitte vähän muistelemaan alkuun ja sitten vielä niinku, ja nykyhetkeä? Minkälainen fiilis? Sellainen fiilis, että siis täällä on oikeasti hyvä olla. Ja että mulla on hyvä olla täällä. Näinkin nopeasti tulee jopa nostalginen olo, kun miettii niitä ekan vuoden juttuja, vaikka sitä ei kauan olekaan, mutta... Ekan vuoden juttu oli aika helppo ja
todella sellaista niinku uusia kokemuksen antavaa. Kyllä paljon uutta. Ja kuullaan seuraavassa jaksossa. Stay tuned! Bye bye! Hei hei!